Hei kaikki urheilun ystävät ja penkkiurheilijat ja urheilijat ja muut seuraajat. No, tuossa vuosi 2020 vuosi oli hyvin erikoinen urheiluvuosi. Tämä voidaan pitää hyvin erikoisenakin, että vuosi alkoi erittäin hyvin hallikilpailuilla ja SM-kilpailuilla. Alkoi siitä ja mutta sitten Kiinasta alkoi näitä uutisia sitten ihmeestä kummallisesta COVID-19 tämmöisestä sairaudesta alkoi kantautua ja ajateltiin, että sitten tämä koti Suomessa mitenkään vaikuttaisi, mutta ongelma lupesi maailmanlaajuisesti vaikuttamaan ja myöskin sitten ihan koto Suomessakin vaikuttamaan sitten tähän urheilutilanteeseen ja tuli sitten näitä lockdowneja ja Uusmaa kiinnikin ja näkevään aikana ja siinä aikamoista urheiluvuotta, urheilukisojen peruuttamista ja siinä mutta muutakin asiaa, että siinä urheilukenttien sulkeminen ja eihän näin ole viimeksi ollut, kun viime sotien aikana, kun urheilukentät ja urheilusuorituspaikat olette kiinni olleet, että siellähän oli yksi suomalainenkin juossut sen ennätyksen 10 000 metrillä, just siinä 39, muista tarkkaan, mutta siinä ja sitten kun kesäkausi alkoi 2020, niin siinä päästiin aika hyvin niin kuin aloittamaan sitä. Siellä oli naisten 10 000 metriä kilpailuja, monia näitä kesäkilpailuita poikkeusjärjestelyihin 500 hengen osallistujiin tai niin kuin osallistumismäärällä ja melkoisia haasteita aiheutti, että jotenkin kilpailut perumaan edelleenkin ja aika hyvin sitten jossakin paikoissa yleisö on rajoitettu, että vain ennakkoon myydyillä lipuilla pääsi sitten yleisöpaikalle. Ja live-striimaaminenkin, että mäkin myöskin tätä Sport Finland TV:ltä, niin striimattiin näitä tapahtumia. Ja siinä kesälläkin useita tapahtumia mitä kuvattua. Ja siinä myös noin veteraanien SM-kesäkilpailut, niin nehän siirtyi syyskuulle sinne ja nelipäiväiset kisat ja siellä sitten, että saatiin vähän poikkeuksellinen urheiluvuosi läpitte. Ajattelin, että se on niin kuin nämä lockdownit ja kaikki olisi ohitte, mutta kun tultaessaan niin sanottu hallikauden alkuun, niin rupesi tulemaan taas näitä ongelmia, että useita kilpailuita taas peruttiin. Että siinä tämä vuosi 2020 niin kuin lähinnä loppui just sillä, että ei ole kilpailuita oikein mitään. Kaikki on peruttu. Hyvin erikoinen urheiluvuosi ollut todellakin, että itsekin tuossa reenaamaan niin pystynyt ulkona. Täytyisi jaksanut ja pääsenkin mukaan, että täytyy myös urheillessaan, niin täytyy myös ajatella sitä jaksamispuolta. Jos on vähän vielä väsynyt tai jotenkin niin yli rasittunut olo, niin kannattaa vaan lepää. Lepo sitten ja katsoa vähän sitä itseäkin myös. Ja vinkkinä. Ja katseet sinne vuoteen 2021. Ja näin uuden vuoden puheena tän, niin se on toivotaan, että se vuosi olisi vähän parempi ja että saataisiin näitä kilpailuita järjestettyä, että nyt on SM, niin noin nyt on parayleiskuva SM-kilpailu, muun muassa ne on siirretty maaliskuulle 2021 kilpailut, että sieltä, mutta en tiedä mitä muita kilpailuja tulee siirtymään, mutta katsotaan sitten miten on tässä ja voitaan sitten rauhallista
tulevaa uutta vuotta 2021 kaikille seuraajalle. Ja toivotaan, että tulee vuodesta parempi vuosi. Ja sen pidempää tuosta nyt sitten ja runsasta Jumalan siunosta kaikille. Moi.